Vesijuoksu on loistava kuntoilumuoto kaikille uimataitoisille. Oikealla tekniikalla juoksusta tulee tehokkaampaa. Jos vyö on liian ylhäällä, rinta työntyy eteen ja lantio nousee takana pintaan. Vyön tulee olla tarpeeksi tiukalla. Oikea vesijuoksuasento on ryhdikäs. Pidä niska pitkänä ja vedä napaa kohti selkärankaa. Juoksussa polvi kohoaa vartallinjan eteen ja ojentuu pitkälle taakse. Eteen viennissä koukistuu lonkka, polvi ja nilkka. Taakse viennissä jalka ojentuu kokonaan suoraksi. Kädet rytmittävät juoksua. Pidä kämmen auki ja sormet suorina. Muista hengittää rauhallisesti ja syvään. Vesijuoksussa tärkeintä ei ole edetty matka, vaan käytetty aika. Lisäämällä tempoa saat harjoittelusta enemmän irti. Vesijuoksuharjoittelun voit aloittaa vartin treenillä. Juoksemalla 2 kertaa viikossa kuntosi kasvaa ja huomaat jaksavasi juosta pidempään.